Joo, tää on Martikaisen Ake, se on se, joka tekee sen piirakan kohta Juusona. Tää on tämmönen kaveri. Täällä näitä Karvasalmen perämettissä asuu tämmösiä kavereita, kun tekee kaiken, kun eihän tuosta emännästä opittu mihin. Niinpä niin. Iloinen ystävä kädessään kukkia, ei oven takana. Sinua odotan, lämmintä syliä. Seuraava. Kiitos. Nyt on kuvattu Karvonin käsi. Alin. Tuleeko se ääni? Tullaan se jos Kyllä se kuulut. sieltä nousi. Nyt syösin, että ei se piirakan toisin löytää. No, kun se tamponen naru siinä välillä kuvassa. Ei voiko. No? No niin.
Jääkö ne henkiin vai ei? Maistuuko se? Ui saatana. Suupalalla. Me voi antaa nää äänikommentit. Ääniefekti. Ei maistu sipuli, kyllä tää. Minulla Ota, ei, ota. minulla ei haistusta vaikka sipuli. Minä tiedän, että tässä ei oo se. Vähän on valkosipulia, mutta ei onko silleen vähän maa. Joo. Eikö haluat sinne kommentit tonne? Joo. Joo. Tämä on ihan Ei saa lupasta. Hyvä on. Eri. En oo maistanut tämmöstä ikinä. Hyvä. Nyt taas maistuu. Niin. Hui kuumaa.